Huhhuh, kävin ahdistautumassa taas. Takin ei jäänyt näköjään taas päälle. Huhhuh, kävin apteekissa ja kaupassa vähän samalla. Rupes taas ahdistaa. Joo! Huhtikuun yllärretty taas käyntiin ja sellaista. Mitäs täältä tarttukaupasta? Puuromaitoa. Perus arkimaitojuoma. Sitten vähän makrillia. Nyt pysytään lähinnä leipälinjalla. Se on hyvä välipala ja eväs, kun aina yksi tämmönen ja vaikka kaksin kappaleen Vaasan ruisit palaa, niin röh, kun ei enää ääntäkään tulla. Vähän makrillia enemmänkin olisi voinut ottaa, mutta ei nyt viittynyt kantaa enempää. Nääkin painaa jo aivan tarpeeksi. On siinä nyt vähäksi aikaa jotain pientä lihaa. Ei ole mitään häviä lihaa, mutta jotain. Sitten hain uudet lääkkeet. Jardiasen tilalle tulee nyt tällaista. Testataan, jos ei tää kutiaisi niin pahasti. Jos tää ei aiheuttaisi niin pahasti kutinaa, kun meillä aina parta ja kulmakarvat kutista menee hermo, saa raapia koko ajan. Tolla mennään nyt eteenpäin. Kyseli huvikseen Ozempickiäkin, ei sitä saa. Sit sitä ei saa kuin sen yhden kerralla, mikä ei riitä. Riittääkö se edes kuukautta? Kyllä se kuukauden riittää se yksi ruiskullinen tai kynä. Tai ei sitä saa. Sanoin, että unohtakaa koko juttu. Sitten ne ei voi antaa sit kerran kun kuukauden on, eli yhden. Te ei voi antaa kolme kynää, mikä riittäisi ainakin 3 kuukautta. Niin kuin ennen sai. Lääkettä vähän lisää. Rahaa meni taas ihan ruhtinaallisesti. Joo, noin 111 euroa noin äkkiseltään, kun laskin, ne meni rahaa. On se, eläminen on kallista. Pistetään tuonne kylmempää paikkaa, toi niin säilyy pitkään, vaikka sen kauan kestetty aika. Joo, tällaiset on köyhän eväät. Leivällä mennään ja kaurapuurolla, sekin loppuu kohta. Kaura hiutale täytyy hakea jossain lisää vai tilaiskohan netin kautta vähän enemmän kerralla. Ei ole maksullakaan niin kiire, kun tilaa netistä, jos saisi halvemmalla. Joo, tällaiset pienet herkut. Pienet herkut. Laittaisiko toisen pakkaseen? Ei laiteta, ei se kauaa kestä tommoi pian paketti. Otetaan tuolta vähän vitamiinikuumaa. Mutta joo, ei muuta kuin hyvää huhtikuuta kaikille. Ja Orpon pallo! Orpo potkii nyt pallo. Urpon pallo! Tuleeko Orposta pääministeri? No, sen näkee sitten. Tulee varmaan. Näihin kuviin hyvää viikon alkua kaikille. Ei tässä taas tämän kummempaa. Paskaa!